Niin. Tässä on Dinoxilta aivan paras ostos. Se on vielä tuossa suojamuovissa. Mutta kyllä sä Dinoxilta löydät sellaisen kuin Pilates-tyyli. Niin sen kun sä etsit, niin sillä sitten. Eli tähän mennään istumaan näin. Tulee tuonne pakarojen väliin. Sitten juurilukko puristetaan kunnolla. Sen sä löydät sellaisesta YouTube-videosta kuin Selän suojajännitys. Mika Jussi niminen henkilö tehnyt sen. Suojajännitys 1. Sitten lähdet tähän hitaasti menemään. Se pitää olla tämmöisen penkin päällä, jotta sä saat lonkan koukistajat samalla tästä venymään. Sehän saatte vielä paremmin, jos sä vedät jalat näin koukkuun. Noin. Ja sitten vaan rentoudut tähän. Ja avaat nämä kädet niin, että sun kämmenet aukeaa täysin näin. Ja levität tonne noin. Niin. Todella hyvin aukaisee. Rentouttaa selän ja... No, ei sitä voi tässä oikein kunnolla kertoa. Sun täytyy itse kokeilla. Tää ei maksa paljon mitään. Tää on nyt alennuksessa tää kyseinen Pilates-tyyny. Todella hyvä. Oi. Ja sitten tässä on turvallista tehdä esimerkiksi vatsalihaksi. Koska nikamalta, kun sä täältä nouset, niin ensin juurilukko, niin että vatsa menee levyksi. Alavatsa jännittyy, pakarat jännittyy, kaikki jännittyy. Sitten olet nikamalta täällä. Niin se tukee sun nikamia toi. Koska se on juuri sun selänmuoto. Näin. Ja tässä jännität selän niin, että sä pääset ihan kaarelle, että sä pääset melkein siltaan. Eli kädet osuu maahan ja jalat osuu maahan. Mulla on tenotkin, jos siihen riitä. Näin. Ja sieltä sitten. Erityisesti jos olet huonokuntoisempi ja sun vatsalihakset ei kunnolla meinaa aktivoitua, niin tällä sä saat niitä aktivoitua, koska tästä on kevyempi lähteä liikenteeseen. Toki sä voit laittaa jotain kirjoja tuonne penkin